No niin, ollaan nyt pysähdytty keskelle kongolaista viidakkoa. Hei! Riston ehdottomasta vaatimuksesta mennään pysyttämään antenni kukkulaan, koska Riston lempiohjelma alkaa pikapuoliin. Oletko nyt ihan tosissaan? Miks sen olis? Jos mä nyt on nähnyt kaikki Suomen unelmien poikamiesjaksot tähän asti, no olisi pikkasen enemmän jättää yksi jakso välistä vai mitä? Niin, no. Musta olis ainakin. Se on vaan... Kyllähän mä ymmärrän, että se sarja on hyvä ja kaikkea, mutta musta on vaan pikkasen hölmöä keskeyttää safari sen takia. Mennään nyt sitten. Oli vaan pakko suostua, kun tää ohjelma tuntuu olevan Ristolle niin tärkeä. Siinä alussa on nää 12 naista, niin sit se rupee niinku niistä karsiin tavallaan semmoselle. Kyllähän sitä itsekin on kiinnostunut eri asioista ja haluaa nähdä lempiohjelmia, mutta Ristolla toi homma karkaa joskus aika pahasti. Täytyy sanoa, että paikallisetkin on touhusta aika ihmeissään. Yhtäkkiä vaan antennia pystyttämään. Yes, nyt pitäisi saada kuva näkyviin jo. No, yes, let's keep it like this. Sir Risto, apparently we do have some problems with the signal. Mä jään ainakin tänne odottaa, jos tää onnistuu. Sitä paitsi tän jälkeen Jimiltä tulee se dokkari. Jääkö Risto tänne? Toivotaan, että se löytää perille ennen pimeetä. Oliks just viime jaksossa muuten, kun oli olemassa? Missä sitko ohjelman? Yli 70 tuntia uutta ohjelmaa joka viikko. Helposti ja ilmaiseksi. Kyllähän se olisi tosi mukavaa, jos ohjelmat vois katsoa silloin, kun itse haluaa. Netti TV on. Ruutu.fi.